Tervetuloa mun kanavalle. Mä oon Simsia pelaan enimmäkseen Sims-pelejä, mutta voin myös pelata muitakin pelejä. Te voitte ehdotella pelejä, mitä mä voisin pelata Let's Playtä ja vastaavia. Sims 4 teen muun muassa Let's Playtä, rakennusvideoita, erilaisia haasteita, paketteihin tutustumista, tulevia lisää osia trailereista tietoja, kaikkea muuta. Teen videoita minimissään 2 kertaa viikossa, olisi tavoite siis. Ehdotelkaa Sims 4 liittyviä asioita. Taikka voitte myös siis niitä, mitä mä voisin tehdä videoissa ja muissa. Tai voitte myös muitakin ehdotella. Peliveljen tekoa aloitan ensi keskiviikkona tai tiistaina. Jos ehdin, niin tiistaina, jos en ehdi, niin keskiviikkona. Mutta esimerkiksi muita videoita voin tehdä aikaisemmin. En mulla ole mitään muuta sanottavaa, niin se olisi varmaan moi moi moi.